Jore, Jore! Nyt stoppia, nyt stoppia! Nyt on se... No moro, sulla on varsin veijarin näköinen laite tänä alla. Joo, tää on tämmönen Polaris Slingshot, 2,4 litrainen vapaasti hengittävä kolmipyöräinen, voi ajaa B-kortilla. Hinta Suomessa tällä hetkellä noin 45 000. No kato, mä en edes kerennyt kysyä mitään, kun tuli info ihan niinku tosta vaan täysillä. Taitaa olla kaveri aika innoissaan täällä puikoissa. Kyllä vain. Hei, ja täällä on FHR:n tarrat on joka puolella, eli mitä tää tarkoittaa? Onko tää FHR:n uusi kulkuneuvo? No tää on meillä niin sanotusti esittelykäytössä, eli tää on yksi käyttötapa, mihin tätä voidaan käyttää. Rata-ajot, juurin kiihdytyskilpailut, tää voi toimia turva-autona. Jopa voidaan laittaa sammuttimia ja ensiapulaukkuja ynnä muuta, että päästään nopeasti paikalle. Tota niin, pakko nyt kysyä, että pääsisitkö kokeilemaan? Se vai sopii. Että on helppo kaveri. Tehän niin, että tuu sä sieltä veke pois ja ota tää mikki ja tuu sitten tälle puolelle. Meinaatko näin? Meinaa. Ylös vaan sieltä. Tälle ei saa koeaa jo kaikista helpoiten, kun ei jätä kaverille vaihtoehtoja. No niin, näin se vaihtuu. Juontajasta sitten kuskiksi. No ole hyvä. No niin, tukeva istuma-asento yltä. Onko polkimet hyvin? Käsijarru. Saanko vähän lähemmäs tätä? Se on helppo säätää. Käsijarru. Tuukse kyytiin? Tulen. Pieni hetki. Aika nopeasti kannattaa tulla täällä. Voin ottaa siihen vielä tämmöset lähtökommentit. Lähtökommenttia vielä pukkaa, että kiitos Jore, sä oot kyllä niinku ehkä helpoin jätkä yli puhua. Johtuu varmaan mun iästä. No se johtuu varmaan sit siitä, en mä ihan lähde siitä kiistelemaan, mutta nyt lähdetään ajelulle, joten näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Oikein hauskaa iltaa kaikille. No niin, kyllä täytyy Jore sanoa, että iso kiitos. Seuraavalla kerralla mä laitan turvavyön kiinni itselleni. Ai niin, ei meillä ollut sellaisia. Ja missä se kypärä oli? Se on penkin takana. Elikkä kerro vielä, Polaris, mikä malli? Polaris Slingshot rekisteröidään kolmipyöräiseksi trikeiksi ja B-kortilla voi ajaa liikenteessä kypäräpakko. Kypäräpakko, mutta nyt oltiin suljetulla alueella, eli kaikki ok. Eli ei muuta kuin menkää hakemaan tällainen ja nauttikaa kesästä. Kiitoksia.